Moi! Ja tässä videossa mä näytän, miten sä voit oikein tilata multa. Moni on kysynyt multa, mitä voi tilata, ja nyt mä siis näytän samalla kun mä teen korua. Eli, ekana, jos sä haluat tilata jotain, niin sun pitää valmiiksi miettiä, että mitä sä oikein haluat tilata. Jos multa ei löydy mitään korua, mikä sua oikein kiinnostaisi, niin sä voit tilata myös customin, eli just sulle tehdyn korun. Sun pitää vaan kertoa, minkälaisen sä haluat, ja mä voin toteuttaa. Ja mulla voi tilata myös korutarvikkeita. Sä voit tilata joko sähköpostin, Instagramin tai Facebookin kautta. Jos sulla ei kuitenkaan itselläs ole mitään näistä, niin sä voit kysyä sun vanhemmilta apua. Ja ne voi vaikka tilata sun puolesta. Mut joo, nyt mä näytän ekana, miten sä voit tilata sähköpostin kautta. Eli ensin sun pitää vastaanottajaksi laittaa minde.design.fi@gmail.com. Sitten kirjoitat aiheeksi tilaus. Ja sitten kirjoitat, että mitä kaikkea sä haluat tilata, montako kappaletta, missä värissä haluat jotain muutosta esimerkiksi lukkoon, tai niin, ja jos haluat just tietyn kokoisen, niin kommentoi mitta, ja niin edespäin. Tässä näkyy esimerkki. Mä vastaan viestiin yhden päivän kuluessa ja lasken sulle loppuhinnan, postikulut mukaan lukien. Postikulut on 2,50 €, mutta jos tilaa niin yli 50 grammaa, niin sit se on 4 €. Mutta välillä mulla saattaa olla aloja, joilla ei ole postikuluja, joten oot tarkkana. Pyydän sinua lähettämään myös osoitteesi, johon postitaan paketin. Maksu tapahtuu tilisiirrolla, johon mä annan sitten ohjeet, ja lähetän paketin vasta, kun rahat näkyy mun tilille. Rahojen näkymisestä saattaa kestää vähän, joten tilausta voi nopeuttaa lähettämällä kuvakaappauksen kuitista. Nyt mä näytän, miten sä voit tilata Instagramissa. Instagramissa tää toimii samalla tavalla, eli laitat mulle yksityisviestiä, että mitä sä haluat tilata, montako kappaletta, värit ja niin edespäin. Tässä näkyy myös esimerkki custom-tilauksesta. Eli jos haluat jonkun korun omalla twistilläsi, joten laita mulle vaan viestiä, mutta muista myös lähettää mulle vähän niin kuin inspiraatiokuva, jota mä saan vähän selvää, minkälaisen tuotteen sä haluat. Vastaan viestiisi yhden päivän kuluessa ja lasken taas sinulle loppusumman ja pyydän lähettämään yhteystiedot ja maksamaan. Nyt näytän vielä, kuinka tilaus Facebookissa onnistuu. Aivan ensimmäiseksi etsi sivuni nimellä Minde Design. Minulla ei ole siis profiilia, vain sivu. Sitten laita minulle yksityisviestiä samalla tavalla kuin Instagramissa ja kerro, mitä haluat tilata. Vastaan sinulle taas samalla tavalla kuin kaikissa muissakin esimerkkeissä. Tässä näkyy vielä tää koru, minkä mä tein tän videon aikana. Tässä lopussa vielä mä näytän, miten mä pakkaan tilaukset. Ei tässä näkyy esimerkkinä se Facebook-tilaus, eli custom rannekoru ja kilpikonakorvikset. Mä otan tuotteet ja sitten mä annan aina ekstra tarroja, noin 3 kappaletta. Riippuu tilauksen koosta. Sitten mä pakkaan tilaukset, korvikset mä laitan aina tommosiin korvisjuttuihin. Ja sitten mä laitan käsikorut aina tämmöisiin pusseihin. Ja myös totta kai mä pakkaan tarrat. Korvikset mä lisäksi desinfioin ja niin. Ja laitan ne myös tämmöiseen muovitaskuun, että niihin koukkuihin ei mene mitään likaa matkan aikana. Sitten mä laitan kaikki vaan kirjekuoreen, postimerkin, osoitteet, lisäksi kiitoskortin ja näin. Ja totta kai mä myös postataan nämä kaikki. Tässä näkyy siis mitä voit tilata. Kiitos kun katsoit ja heitä kommentteihin videoideoita. Moikka!